Heippa! Nyt mä tulin esittelemään mun uusia vaatteita. Tää on niinku semmonen haul-video. Ja mä sain nämä kaikki vaatteet yhteistyönä semmosessa nettikaupassa kuin Shein. Mä en oo ihan varma, että miten se lausutaan, mutta se on suomennettuna hän sisään. Ja Lukas ja Antti lähti kalaan silloin, kun mä aloin kuvaa näitä vaatteita mun päällä. Ja tän aloituskohtauksen mä otan ihan lopuksi, niin ne varmaan kohta tulee kotiin. Mutta aloitetaan nyt nopeasti esittelemään näitä, ettei ne tuu tänne metelöimään. Ihan viimeisenä mä laitoin ostoskoriin muuten tämän, minkä mä esittelen ekana. Eli tämmönen musta mekko, missä on lintuja. Mä laitan näitten kaikkien vaatteiden linkit tonne alas. Ja sit mä otin tämmöseen kotiasun, vaaleanpunaisen söpön. Tässä on niinku paita ja sit on housut. Mä otin tämmöseen, nyt te tuutte, tämmöseen sinisen mekon, missä on mukana tämmönen nauha. Äiti. Siitä lähti hammas. Moi! Lukas menee suihkuun. Sitten mä otin tän harmaan teepaidan ja nää ihanat viininpunaiset shortsit. Palaa. Ei. Sitten mä otin tämmöseen mustan topin, missä menee vetoketju takana ja tässä sivussa tämmönen röyhelö. Ja housut sen kaveriksi. Mä otin tämmöset muotihousut, valkoiset, missä menee mustaa raitaa. Mä otin tämmöseen peplum paidan. Lukas, mikä tää väri on? Oranssi. Tällainen peplum kukkapaita, ihana.
viimeinen, tämmönen vihreä mekko kiatasu. Vihreetä! Alas linkit näihin kaikkiin vaatteisiin ja me nähdään taas ensi viikolla. Muistakaa tilaa kanava ja seuraa someissa. Moi moi! Moi moi!